No, ehkä tämmöstä ympäristöä. Tänään ei ole ainakaan vastavalo ongelmana. Että tässä vähän isompaa vaihe. Terveys sutti. Ainakaan niin paljon. Oho. Vähän semmoinen silmät kiinni tosta noin. Otto, se käy melkoinen pudotus molemmin puolin. Niin Kato, terve. Moi! Tuttujakin näkee. Löysit tänne. Aa, Hienoa. siinä on ilves, mikä tarkoittaa, että ollaan Hämeen ilvesreitillä. Nyt siinä lukee. Hoho, olipa hyvä. Anssi vaihto suuntaan. Sillä taas sepostuksi. Huomaa, että se ei ole nukkunut kunnolla viime yönä. Oi. Siitä ei kyllä piennimi enää paljon parane. Se on se syy.